Nyt on pakko videoida. Nyt on 4. päivä 11. 2012. Hevoseni on lihava. Odottaa minua nätisti käytävä, eikö karsinassa. Näköjään nyt on itse päättänyt tulla käytävälle. Mut kattokaa kuin lihava se on. Ihan oikeesti. 3 kuukautta ja se lihoo tämmöiseksi. Oikeesti. Älä liiku. Kattokaa. Paikka. Ei kun paikka. Hei. Älä liiku. Älä liiku. Lihava hevonen. Katsokaa sitä. Ei oo kivaa. Laihdutuspäiväkirja. Ensimmäinen osa. Amur. 3 kuukautta taas. Ja sit sun täytyy olla samassa kunnossa kuin olit kesällä. Ja aina ennenkin, että olet koskaan ollut näin lihava. Nyt edestäpäin. No okei, tää on huono juttu, kun silloin satulla selästä ei nyt oikein toimi. Mut kuitenkin lihava hevonen.